Huomenta päivää. Käsitelläpäs vähän semmoista aihetta, kun selfit eli oma kuvat, minkä takia ne on peilikuvia aika useasti, mitä tuota somen syövereissä löytyy. Ensiksi sellainen juttu, että tämä peilikuva-ominaisuus koskee vain etukameraa, takakameralle se ei tapahdu. Ja toiseksi ei se etukamera on yhtään se erikoisempi kuin se takakamera, ne toimii täsmälleen samalla lailla, mutta se etukameran kuva ihan puhelimen ohjelma tai mikä nyt onkin tabletti, pilleri, mikäli, niin se ihan ohjelmallisesti vaan käännetään, että se näyttää peilikuvalta. Miksi näitä tapahtuu, niin eipä siihen oikein mitään hienoa teknistä syytä löytynyt, kun mä tuolla yritin vastausta hakea. Kaksi syytä siellä mainittiin. Ensimmäinen on se, että ihminen on tottunut näkemään itsensä yleensä peilikuvana. Ihminenhän ei näe omaa kuvansa muuta kuin peilistä tai sitten jos joku ottaa hänestä kuvan, mutta siis se peili on se, mihin on totuttu ja sen takia sitten se niin kuin olisi luonnollisempaa, näin väitetään. Jotkuhan sanoo, että kun he näkee itsestään otetun kuvan, niin se ei näytä samalta kuin peilissä, että siinä on ilmeisesti jonkinlainen totuuden siemen sitten olemassa. Toinen on sitten se syy, että se on peilikuvana, että kun sitä kännykkää ruvetaan tässä sitten kääntelee ja vääntelee, niin se olisi ihmiselle helpompaa toimia peilikuvana siinä, kun se puhelimen näyttö on peilinä siinä. No tässäkin varmaan on jonkinlainen totuuden siemen olemassa, että yleensä kun ihminen nyt jotain tekee, ajelee partaansa tai meikkaa, mitä sitten tekee, niin peilin edessä se tapahtuu yleensä ja se on, ihminen on tottunut siihen peilikuvaan niin, että se on vähän outoa, jos olisi jotain muuta. Sen takia siellä on se peilikuva, se ohjelmisto kääntää sen etukameran ikään kuin toimimaan peilinä. No, miksi ne sitten on tuolla somessa joka paikassa, niin väärinpäin, siis jossain mielessä väärinpäin, niin se johtuu ihan siitä, että se puhelimen tai mikä onkin, niin siellä on asetus aika monessa, jos ei se nyt kovin vanha sitten ole, niin siellä on sitten vähän sana, millaiset onkin, niin siellä on mahdollista asetuksissa määrittää, että tallennetaanko se etukameralla otettu kuva peilikuvana vai ei. Ja ne on sitten ikään kuin väärinpäin siellä somessa joka paikassa, koska se asetus on jäänyt tilaan, jos sitä kuvaa ei käännetä. Tämä sitten aiheuttaa vähän sellaista hassun näköistä, että jos siinä omaa kuvassa on tekstiä, kirjaimia, numeroita, mitä tahansa, niin ne on silloin siellä peilikuvana ja se on vähän hassun näköistä katsella sitä kuvaa, kun se on peilikuva. Että siinä mielessä toivoisin, että kun niitä omakuvia otatte, niin tehkää nyt siellä se kameran asetuksista, että se tallennetaan kuitenkin oikeinpäin, vaikka se muuten nyt toimiikin peilikuvana. Se on vähän hassua, kun siellä on kirjaimet väärinpäin ja mahdolliset numerot. Ja sitten sama koskee myös, jos sillä etukameralla otetaan niitä videokuvaa. Eli jos nyt siellä sitten kulkee jossain kännykän kanssa, höpöttää kännykälle ja otetaan videota sinne someen tai jonnekin, niin se on edelleen peilikuvana. Jos ei siellä asetuksessa sitten ole sanottu, että se meneekin oikeinpäin sen muistikortille. Eli tämä on nyt se syy, miksi somessa ne tekstit on joskus hassusti väärinpäin, että se on, pitäisikö sanoa, että käyttäjä ei ole nyt käyttänyt niitä, tai käynyt kameran asetuksia läpi, se on jäänyt ehdasasetus päälle. Ja sitten se muuten asetus, se ei löydy yleisistä asetuksista, vaan yleensä kamera pitää käynnistää ja sieltä kameran omasta asetuksesta kääntää sitten se peilikuvatoiminto. No sillä, että se ei sitten tallenna niitä peilikuvana. Sellainen pikku lisäys vielä tähän. Eipä tässä kai mitään muuta, tämmöinen hyvin nopea lyhyt video. Ehkä joku muukin on ihmetellyt, miksi ne tekstit on väärinpäin. Minä ainakin ihmettelin ja otin selvää ja nyt jaan sen tässä kaikille muillekin. Ei mitään, mä menen kahville ja se on moro. Transporter room, one to beam up, silent mode.